No niin, avaa. Ovi on lukas. Voi vittu. Vittu saa Peppu lukos. Hei, siihen saa se vitun puukon tohon noin, millä se saa auki. No onks Ottakaa sen auki, saatana. Vittu se... Vittu tuo kun tyttö pissaa. Eppu, olis se tyttö pissalla? Olis se vittu tyttö pissalla. Haluatko vittu kikkerystä suuhun? No en mä välttämättä. En mä. Neiti! Ei vittu, Eppu. Kato, tulla takaisin. Hei, sä unohdit jotain. Niin. Kato, sä unohdit jotain. Oi vittu, Vittu peränsä vittu pessa. Vittu sä et puhait paskalla. Vittu sä... Ole nyt. Vittu itse ohjaaja sanoi mulle, että mä haen se paskalle. Onko jotain uutta? Eppu, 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 Eppu! Tiedätkö mitä? Itse ohjaani, Juha. No, Mä vihaan sua. niin mäkin sua. Meillä on se jotain yhteistä, vittu rakastolaiset. Aina hieno sun näin. Ei me rakastolaisia. Ai ei joo, me ollaan hienottanut toistemme nänneä liikaa. Sanoo tyyppi. Hei, nuoleskellu. Jos mä vähän nuolen vittu, mä epun nänneen, niin nuoletteko se toiseen nänneen? Okei. Sitten vittu gay vittu, nuoles mun nänneen. Hyi vittu, mä olen käynyt. Vittu, sä oot Eppu sekasi! Ei, kasaannut itse. Olen mies. Minä, Juha ja Puukosen.